Tämä nainen on nyt ainoana epäiltynä Raisa Räisäsen katoamiseen liittyen. Kyseinen nainen on nimeltään Virpi Put ja häneltä löytyy jo entuudestaan aika hurja rikoshistoria henkirikosten parissa. Mä tein Raisa Räisäsen katoamisesta todella kattavan videon jo vuonna 2019. Tuli käytyä silloin ihan paikan päällä monessa kohteessa, jotka tavalla tai toisella liittyivät Raisa Räisäsen katoamiseen. Nyt ollaan siinä mestassa, mistä ne huudot kuuli, ja kuulemma tonne autotalliin, mikä mun takana näkyy, olisi aikanaan päässyt ilman mitään avainta, ja ihmiset kävikin siellä pestämässä autoa. Toi paikka, mistä toi edellinen klippi on kuvattu, sijoitsee Tampereella Armon kalliolla. Tää paikka liittyy juuri siihen naisparitutkintalinjaan, mistä Virpi Puttia nyt epäillään. Toi video on otsikoitu aika osuvasti Raisa Räisäsen murhamysteeri, poliisit epäilevät tällaista naista. Tää nainen oli ilmeisesti jo tuon videon aikaan juuri Virpi Put. Lähdetään vähän tutkiin, mitkä on ne perusteet, että juuri Put olisi syyllistynyt tähän Raisa Räisäsen katoamiseen ja henkirikokseen. Mainittakoon vielä, että tämä video ei sisällä väkivaltaista kuvitusta tai kuvailua, joten voit katsoa sen ihan huoletta. Moikka, mun nimi on Petteri. Suomessa on muutamia tällaisia selvittämättömiä katoamisia, henkirikostapauksia, joita suomalaiset on sitten selvittänyt itse todella aktiivisesti ja ollut muutenkin kiinnostuneita näistä tapahtumista. Raisa Räisäsen lisäksi tämmöisiä tapauksia on esimerkiksi Antti Hanhivaaran katoaminen ja Puudumjärven murhat. Näistä molemmista mä oon tehnyt aikaisemmin myös videon. Murha.info on mielenkiintoinen keskustelupalsta, missä oman elämän salapoliisit sitten perehtyy näihin juttuihin ja keskustelee omista havainnoistaan. Mä itse tykkään lueskella sitä aina silloin tällöin ja siellä on kyllä ihan hyvää pohdintaa. Kannattaa kuitenkin aina suhtautua kaikkeen varauksella, mitä netissä sanotaan. Olisi mahtavaa, jos te voisitte ehdotella tuo kommenteissa lisää todella mielenkiintoisia katoamista ja tämmöisiä true crime-tapauksia, joita mä voisin sitten käsitellä videolla. Ennen kuin mennään videon pariin, niin varmistathan, että oot laittanut mun kanavan tilaukseen ja ilmoituskellot päälle, niin et tulevaisuudessa ainakaan missaa yhtäkään videota. Kerrataan aluksi nopeasti Raisa Räisäsen katoamiseen liittyviä tapahtumia. 16-vuotias Raisa Räisänen katosi Tampereen keskustassa 16. lokakuuta 1999. Tapausta on tutkittu aktiivisesti aina näihin päiviin saakka, mutta Raisaa ei ole koskaan löytynyt. Syyskuussa 2009 Raisan kohdalla henkirikostutkinta muuttui tapon tutkinnasta murhatutkinnaksi, sillä tapon syyteoikeus vanhenee 20 vuodessa. Raisa Räisänen julistettiin kuolleeksi 15. lokakuuta 2007 ja hänen kuolinpäiväkseen merkittiin 16. lokakuuta 2004, jolloin katoamisesta oli kulunut päivälleen 5 vuotta. Raisa Räisäsen liikkeet on pystytty selvittämään hyvin tarkkaan tuolloin katoamisiltana aina kello 22.50 asti. Katoamisiltanaan Raisa oli viettänyt iltaa esimerkiksi ystävänsä kanssa Hämeenkatu 18 sijainneessa ravintola Casablancassa, jota ei nykyään enää ole. Tuolla ravintolassa nämä tytöt oli ollut noin 9:30. Ton jälkeen Raisan piti lähteä jatkaan iltaa ystäviensä kanssa autolla, mutta syystä tai toisesta Raisa ei mahtunut tähän kyytiin. Viimeinen havainto Raisa Räisäsestä teki hänen ystävänsä hieman ennen 11, kun Raisa Räisänen ylitti Hämeenkadun takaisin sille Casablancan puolelle. Tuolla mun aikaisemmalla videolla mä käyn nämä kaikki illan tapahtumat tosi tarkasti läpi, joten jos ne ei ole tuttu, niin mä suosittelen ehdottomasti kattoon sen aikaisemman videon. Joka tapauksessa poliisille on muodostunut vuosien saatossa 3 tämmöistä päätutkintalinjaa tähän Raisan katoamiseen liittyen. Nämä linjat on tämmöinen niin kutsuttu museautolinja, multisiltalinja sekä sitten naisparilinja. Tämä video keskittyy tuohon naisparilinjaan, jossa siis Virpi Putin epäillään olleen osallisena. Noista 2 muusta tutkintalinjasta sä löydät tietoa tuosta edellä mainitulta videolta. Virpi Put tuli alun perin tunnetuksi Gladiaattori TV-ohjelmasta 1990-luvun alkupuolelta. Put esiintyi kyseisessä sarjassa Gladiaattori nimellä Timantti. Onko siellä katsojassa vielä joku niin vanha, että muistaa katselleensa tuota vanhaa Gladiaattori-ohjelmaa? Mä ainakin muistan, kun Pikku Petteri seurasi innolla gladiaattoreiden taistelua tuolloin 90-luvun alkupuolella.
Nuorempana Virpi Put harrasti voimailua. Hänet tunnettiin myös hyvin tamperelaisissa kapakoissa lähinnä siitä syystä, että hän käyttäytyi aggressiivisesti ja oli kova uhoamaan ennen kaikkea miehille. Virpi Put on sitten myöhemmin kommentoinut tätä syytä hän väkivaltaiseen käytökseen oli se, että hän käytti runsaasti hormoneja. Eräs tamperelainen julkisuudesta tuttu henkilö on sitten kertonut, että kapalkasta lähdettyään Virpi Put halusi kulkea aina tällään miesseurueen edessä ja vetästä turpaan aina vastantulija, jos sen naama ei miellyttänyt. Väkivaltainen käytös Puttin osalta ei valitettavasti rajoittunut noihin uhoamisiin tamperelaisissa kapakoissa. Tähän väliin mä totean, että seuraavien inhottavien tekojen yksityiskohdat on jätetty pois tältä videolta. Ne ei ole olennaisia tämän Raisa Räisäsen tapaukseen liittyen, ja jos joku haluaa lukea niistä enemmän, niin netistä kyllä löytää. Juhannuksena 2003 Virpi Put surmas silloisen 26-vuotiaan lyhytaikaisen juhannusheilansa. Veritekoa oli edeltänyt erimielisyydet joihinkin huumekauppoihin liittyen tämän uhrin asunnossa Pirkkalassa. Kun henkirikos oli tehty, Put pyysi avukseen hänen silloista miesystävänsä Janne Hyvästä, että he yhdessä vois sitten hävittää tämän ruumiin. Kun tämä rikos paljastui myös, että Virpi Put ja Janne Hyvönen ei ollut ensimmäistä kertaa liikkeellä tämmöisillä teoilla. Nimittäin jo toukokuussa 2002 Hyvönen oli mustasukkaisuuksissaan puukottanut kuoliaaksi Putin entisen 29-vuotiaan seurustelukumppani Kari-Pekka Anttosen. Nämä kolme edellä mainittua henkilöä oli viettämässä kosteita iltaa tuolloin Tampereella sijainneessa Sputnik-ravintolassa. Täältä matka oli jatkunut sitten Puttin asunnolle, missä aamuyön tunteena tämä varsinainen veriteko oli tehty. Aika kamalaksi tuon tapauksen tekee se, että silloin kun murha tehtiin, niin Puttin asunnossa oli paikalla myös kaksi hänen alaikäistä lastaan. On selvää, että oikeudenkäynnin yhteydessä tälle parivalikolle tehtiin mielentilatutkimus. Siinä todettiin, että molemmat kärsi alkoholiriippuvuudesta sekä epävakaasta persoonallisuudesta. Silti tuossa mielentilatutkimuksessa todettiin, että molemmat toimi täydessä ymmärryksessä noiden molempien tekojen aikaan. Sekä Virpi Put että Janne Hyvönen tuomittiin vuonna 2004 elinkautisiin vankeusrangaistuksiin näistä murhista. Tuomiota käsiteltiin myöhemmin hovioikeudessa, joka ei kuitenkaan muuttanut käräjäoikeuden tuomiota. Put vapautui tuosta elinkautisesta vankeudesta ehdonalaiseen vapauteen 31. päivä joulukuuta 2018. Tuolloin hän oli siis suorittanut vankeusrangaistustaan yli 15 vuotta. Ennen vapautumistaan hän oli vaihtanut nimensä Virpistä Lucrezia Francesca Pandora Puttiksi. Tämä vapautuminen tapahtui vastoin rikosseuraamuslaitoksen lausuntoa. Oikeuspsykiatrisessa kokonaisarviossa katsottiin, että Virpi Puttilla on korkea riski syyllistyä uuteen väkivaltarikokseen. Vapautumisen jälkeen Puttia ei ole kuitenkaan tuomittu mistään rikoksesta, ainakaan hänen kotikuntansa käräjäoikeudessa. Virpi Put kuoli 22. päivä marraskuuta 2021, mutta tieto tästä tuli julkisuuteen vasta tämän vuoden marraskuussa, eli marraskuussa 2022. No kuten mä tällä videolla jo aikaisemmin kerroin, Virpi Put on tällä hetkellä ainoa tiedossa oleva epäilty 16-vuotiaana kadonneen Raisa Räisäsen murhatutkinnassa. Hänen osuuttaan tässä henkirikoksessa ei ole saatu vahvistettua, mutta ei myöskään poissuljettua. Naisparitutkintalinja lähtee siitä oletuksesta, että katoamisiltanaan Raisa Räisänen olisi kävellyt jonkun itseään vanhemman naisen kanssa Tampereen keskustasta Armon kallioon, joka on tuossa Tampereen keskustassa lähellä oleva kaupungin osa. Tämä naisparitutkintalinja on siinä mielessä aika uskottava, koska Raisa Räisäsen toinen koti sijaitsi Petsamossa ja Armon kallio on suurin piirtein matkalla sinne Petsamoon. Hieman se poikkeaa suunnasta, mutta voihan olla, että Raisa Räisänen olisi sitten tavalla tai toisella pakotettu tonne Armon kalliolle. Tällä tutkintalinjalla on myös useita siviilitodistajia. Todistajien on tietysti ollut vähän vaikea kuvailla tarkasti tämän vanhemman naisen ikää, mutta monissa lähteissä häntä on kuvattu noin 35-40-vuotiaaksi. Tuolla aikaisemmalla Raisa Räisästä käsittelevällä videolla mä kerroin, että yksi näistä silminnäkijöistä oli kuvaillut tätä vanhempaa naista jollain tapaa häiriintyneeksi.
Eräässä lausunnossa kuvataan, että tämä nainen olisi puhunut jatkuvasti itsensä kanssa sekä satunnaisesti vastaantulijoiden kanssa. Yksi silminnäkijöistä muistaa tämän vanhemman naisen edelliskesältä Tampereen yöelämästä. Hänen mukaansa nämä muistot liittyy juuri tämän naisen aggressiiviseen ja erikoiseen käytökseen. Ruumin rakenteeltaan tätä vanhempaa naista on kuvattu rotevaksi. Lisäksi hän oli tätä nuorempaa naista, eli tässä tapauksessa oletettua Raise Räisästä, huomattavasti lyhyempi. No jos nyt miettii Virpi Puttia näihin seikkoihin, mitä mä äsken kerroin, niin yhteys on aika ilmeinen. Lisäksi eräs silminnäkijä tälle naisparille tunsi Virpi Puttin entuudestaan jo kuntosalilta, tästä Gladiatori TV-ohjelmasta ja sitten Tampereen yöstä. Hänen mukaansa siis tämä vanhempi nainen oli Virpi Putti, ja vähän erikoista tässä on se, että tämä silminnäkijä kertoi näistä havainnoistaan poliisille vasta vuonna 2016. Tässä vaiheessa Raisan katoamisesta oli siis kulunut jo aika pitkään 17 vuotta. Tämä salituttu oli ajanut autolla hotelli Tammerin ohi ja nähnyt tuolloin 27-vuotiaan Virpi Puttin kävelevän tien toisella puolella nuoren, noin parikymppisen fiksusti pukeutuneen naisen kanssa. Raisalla oli yllään tämänkaltaiset vaatteet, mitä nyt tässä kuvassa näkyy, ja ilmeisesti toi pukeutumistyyli oli nuorilla naisilla 1990-luvun loppupuolella semmoinen tyylikäs ja sopiva paarivaruste. Itse en tietenkään tohon kysymykseen oikein osaa vastata, joten kertokaa ihmeessä, oliko homma just näin. Tämä salituttu kertoi poliiseille, että tämä Virpi Putt ei ollut huomannut häntä, koska hän oli keskittynyt niin intensiivisesti tähän nuoreen naiseen. Lisäksi hän kertoi, että tämä nuori nainen ei olisi halunnut olla tämän Virpi Puttin seurassa ja olisi pyrkinyt aktiivisesti eroon hänestä. Kaksikon välillä näytti olevan sanaharkkaa. Tämän salituttavan mukaan Putt oli katsonut tätä nuorempaa ja huomattavasti pitempää naista sillain alhaalta ylös silmiin ja olisi näyttänyt siltä, että tämä Putt olisi vaatinut häneltä rahaa. No tämä pituuskohta on ehdottomasti sellainen, joka tässä kohtaa täsmää. Raisa Räisänen nimittäin harrasti koripalloa ja oli pituudeltaan 175 senttimetriä ja lisäksi tuona katoamisyönä hänellä oli yllään korkokengät, jotka lisäsi edelleen hänen pituutta. No edelleen tämä samainen salituttu silminnäkijä jatkaa, että hän huomasi, että tämä naispari käveli jotenkin heittelevästi. Tämä olisi voinut johtua tämän naisparin humalatilasta tai sitten siitä, että koska tämä Virpi Putt roikkui niin intensiivisesti Raisassa kiinni ja hän yritti pyrkiä tästä tilanteesta pois, niin se kulku olisi näyttänyt tämmöiseltä heittelevältä. Mun on tässä vaiheessa pakko hieman ihmetellä tätä salitutun kertomusta. Jos hän tosiaan oli nähnyt tämän naisparin liikkuvasta autosta, niin miten hän on pystynyt antamaan noin tarkkoja kuvauksia? Miten hän esimerkiksi oli tullut siihen lopputulokseen, että Virpi Putt olisi vaatinut rahaa Raisalta? Ja ennen kaikkea se seikka, että minkä takia hän kertoi näistä havainnoistaan vasta niin myöhään? Hotelli Tammerin edestä on myös toinen havainto naisparista. Tämä havainto tuli tämmöiseltä naiselta, joka odotti miehensä kanssa taksia. Aluksi tämä nainen oli ajatellut, että kyseessä olisi äiti ja tytär, mutta oli sitten myöhemmin tullut toisiin aatoksiin. Tämä nainen kuvasi tätä vanhempaa naista noin 35-vuotiaaksi, 165-senttiseksi sekä vaaleahiuksiseksi. Lisäksi hän kertoi, että hän oli ruumiin rakenteeltaan vanttu. Yllään hänellä oli vyölle sidottava popliinitakki. Mä en muuten tiennyt, millainen popliinitakki oli, joten täytyy vähän googlailla. Netissä on myös pyörinyt paljon niin kuin epäilyä siitä, että olisiko tämä popliinitakki juuri sellainen vaatekappale, mitä Virpi Putt käytti tuohon aikaan. Tuohon mä en osaa sanoa oikein yhtään mitään. Joka tapauksessa tämä edellä mainittu havainto tuli poliisin tietoon jo melkein heti Raisa Räisäsen katoamisen jälkeen. Viimeinen havainto tuosta parista on juuri ennen Tampereella sijaitsevaa rautatiesiltaa. Tampere on tosi viime vuosina muuttunut niin paljon, että mä en ole itse asiassa enää ihan varma, onko toi rautatiesilta enää siinä samalla paikalla. No joka tapauksessa viimeinen havainto oli siinä sen sillan lähellä olevan Siva-kaupan edessä, joka nykyään taitaa olla K-Market. Opiskelijat olivat kuulleet läheisestä puutalosta kaksi naisten kirkaisua ja tämän jälkeen auton kiihdyttämisen liikkeelle. Opiskelijat on kuvannut tätä tilannetta sillä tavalla, että tämä kirkaisu olisi voinut johtua siitä, että nainen pakotettiin tähän autoon. Tämän jälkeen on olemassa vielä yksi todistajan lausunto läheisestä Haarakatu 10 sijainneesta asunnosta.
Tuossa todistajan lausunnossa kerrotaan, että sen talon alapuolella olevasta autotallista olisi kuulunut tämmöinen todella kova kirkaisu, jonka jälkeen sitten vielä hieman vaimeampi kirkaisu. Tämä on juuri se paikka, mistä toi klippi tuossa videon alkupuolella oli. Vuonna 2006 poliisi sai lausunnon eräältä katusoittajalta, joka oli musisoinut kaduilla juuri Raisa Räisäsen kuoleman tai katoamisen aikoihin. Tämä katusoittaja vietti tämmöistä bohemia taiteilija elämää ja hän oli aika tuttu näkyneissä tamperelaisissa anniskeluravintoloissa. Sieltä tämä katusoittaja tunsi myös Virpi Puttin sekä Janne Hyvösen. No, tämä katusoittaja kertoi, että hän oli törmännyt Puttiin ja Hyvösen Kuninkaan kadulla joko vuonna 1999 tai vuonna 2000. Kuninkaan katu sijaitsee hyvin lähellä Tampereen Sokosta, jonka edustalla Raisa Räisänen oli viimeisen kerran nähty. Myös Virpi Puttin asunto oli tuohon aikaan ilmeisesti juuri Kuninkaan kadulla. Vaikka katusoittaja ei muistanutkaan vuosilukua täysin tarkasti, niin hän muisti sen, että ilma oli tuolloin viileä. Tämä sopii hyvin lokakuuhun, jolloin Raisa Räisänen katosi. Monessa silminnäkijäkertomuksessa on ihmetelty juuri sitä, että minkä takia Raisa Räisänen oli niin kevyesti pukeutunut, kun ulkona oli niin kylmä ilma. No, joka tapauksessa tämä katusoittaja oli sitten kysynyt Puttilta ja Hyvöseltä, löytyisikö heiltä bissee. No, Putti oli vastannut, että ei löydy, mutta jotain muuta löytyy. Putti oli vetäissyt repustaan pään, jota tämä katusoittaja piti tuolloin mallinuken päänä. No, sitten vuosia myöhemmin, kun Putti ja Hyvönen oli tuomittu näistä murhista, niin tämä katusoittaja rupesi miettimään tätä näkemäänsä vähän eri tavalla. Poliisille kertomassaan lausunnossaan hän kertoi, että oli pitänyt tätä mallinuken päätä aikoinaan 95% todennäköisyydellä tytön päänä. No, poliisi saa varmasti aika paljon tämmöisiä vähän erikoisempia vihjeitä, eikä niihin varmaan aina suhtauduta ihan täydellä vakavuudella, mutta tässä vaiheessa Putti ja Hyvönen tosiaan oli tuomittu, niin poliisinkin oli otettava tämä vihje vakavasti. Poliisi on omien sanoinsa mukaan seurannut nyt jo edesmenneen Virpi Puttin tekemisiä aika tarkasti näiden vihjeiden avulla. Viimeisimpänä poliisi on kertonut, että Virpi Puttin puhelinta salakuunneltiin vuoden vaihteessa 2019-2020. Kuulusteluihin Virpi Puttia ei koskaan saatu Raisa Räisäsen katoamiseen liittyen. Ja nythän se tietysti on myös mahdotonta. Tätä mä pidän hieman erikoisena asiana. Jos tämä katusoittaja oli kertonut tämän kertomuksensa jo vuonna 2006, niin minkä takia Virpi Puttia ei oltu kuulusteltu, tai onko häntä sitten kuulusteltu, mutta siitä ei vaan ole kerrottu julkisuuteen. No, tähän Virpi Puttin kuolemaan liittyy sitten myös sellainen seikka, että moni on nyt sitä mieltä, että kun Virpi Putt on tuntenut niin sanotusti verkon kiristyvän ympärillään, niin hän olisi sitten lavastanut kuolemansa. Mun mielestä on järkevä pohtia sitä motiivia, mikä Virpi Puttilla olisi ollut surmata Raisa Räisänen. Tähän on toisaalta hyvin vaikea keksiä mitään järjellistä selitystä. Ainoa järkevä selitys mun mielestä on se, että tuona iltana Raisa Räisänen ja Virpi Putt oli sattumalta törmännyt ja ruvennut juttelemaan ja joutunut sitten tämmöiseen sanaharkkaan, joka sitten olisi eskaloitunut pahimmalla mahdollisella tavalla. No, onko Raisa Räisänen juttu nyt lopullisesti selvinnyt? Mun mielestä ei täysin. Tutkinnan johtaja rikoskomissaario Jussi Luodon mukaan tätä naisparin tutkintalinjaa on käyty läpi tarkasti nyt muutamien vuosien ajan, mutta ratkaisevia todisteita ei ainakaan vielä ole saatu. Mä itse pidän Virpi Puttia hyvinkin tämmöisenä mahdollisena tekijänä tälle hirmuteolle. Muutamia tämmöisiä seikkoja mä kuitenkin haluan nostaa vielä esille. Ensinnäkin mua itseni vähän hämää se, että poliisi ei ole tätä naisparitutkintalinjaa pitänyt läheskään yhtä paljon esillä kuin näitä kahta muuta tutkintalinjaa, eli tätä Amerikan autolinjaa ja sitten tätä multisiltalinjaa. Toisaalta mä mietin, mikä on ollut se tekijä, että Raisa Räisänen on lähtenyt juuri Virpi Puttin matkaan. Mun on jotenkin vaikea kuvitella, että he olis tuntenut toisensa ennen tota kohtalokasta iltaa. Tosin molemmillahan oli urheilutausta, Virpi Putt oli voimannostaja ja Raisa Räisänen sitten koripalloilija. Tosin ei tääkään nyt vielä selitä mitenkään sitä, että miksi olis tuntenut toisensa. Joku veikkaili sitä, että olis tutustunut esimerkiksi punttisalilla, mutta mä en jotenkaan jaksa siihen uskoa. Mä en myöskään pidä kauhean todennäköisenä sitä, että Raisa Räisänen olis tunnistanut Virpi Puttin juuri timanttina tästä Gladiaattorit-ohjelmasta, koska siitä oli jo useita vuosia aikaa ja
Timantti näytti silloin aikaisemmin hieman erilaiselta kuin Virpi Putz silloin vuonna 1999. Eräs aika outo seikka on se, että minkä takia Virpi Putzin osuus nousee esille vasta tässä vaiheessa, kun hän on itse kuollut. Toisaalta poliisi on voinut haluta ihan tahalleen pitää sen nimen pois julkisuudesta, että he pystyis rauhassa kerään lisää todistusaineistoa Puttia vastaan. Edelleen on paljon kysymyksiä ja melko vähän mitään, ainakaan varmoja vastauksia. Tämä juttu on mua koskettanut aina todella paljon, monestakin syystä, siitä, että tämä tapahtui Tampereella, joka on mun kotikaupunki, ja sit siitä, että Raisa Räisänen kävi samaa koulua kuin meikäläinen. Mä en voi kuvitella, kuinka suuri tuska Raisan vanhemmilla on, kun tämä juttu ei ole edelleenkään selvinnyt ja aina nousee esille jotain tämmöisiä uusia asioita, jotka varmasti rupeaa vaivaan todella paljon heidän mieltään. Kovasti mä toivon vaan voimia sinne. Mitä mieltä sä oot? Onko Raisan mysteeri nyt ratkennut vai onko totuus sittenkin jossain muualla? Kiitos, että sä katsoit tämän videon. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.